Mä kerron nyt mun uskoon tulosta. Mä tulin Jeesuksen Kristuksen uskoon vuonna 1992 ihmeellisellä tavalla. Mä olin sellainen tuurijuoppo ja mä olin vuosikausia kipuillut sen asian kanssa, että mä aina retkahdin juomaan ja mä join viikon tai kaksi. Ja mä en päässyt mä en pystynyt millään pääsemään siitä eroon, että se viina vei mua joka päivä se viikon tai kahden ajan. Ja hirveä tuska aina lisääntyi joka kerran jälkeen, niin mä ajattelin, että ei tästä ei voi, miten mä ihmeessä mä pääsen tästä, että mä yritin aina alkaa uutta elämää sen ryyppyputken jälkeen, että nyt mä alan urheilemaan ja nyt mä paan asiat järjestykseen ja kaikki hoituu taas, mutta aina mä retkahdin ja se vaan joka kerta se vaan tuntui pahemmat ja pahemmat ja mä olin eri tavoin yrittänyt päästä eroon siitä. Sitten silloin vuonna 1992 ennen pääsiäistä just mä olin juonut viikon tai kaksi ja mä sitten kävelin rapuloissani niitä Kallion katuja siellä, mä asuin Kalliossa. Sitten mä olin palaamassa sieltä yhdeltä lenkiltä sitten kotiin ja avasin sitä kotiovea, niin siinä kohtaa mä kuulin korvin kuultavin sanoin, että Kaitsu, sun ei tarvi enää juoda. Ja se oli ihan valtava riemu syntyi siinä hetkessä, kun mä koin, että Jeesus otti multa pois sen syyn juoda. Ja eihän mä edes tuntenut Jeesusta aikaisemmin muuta kuin, että mä olin joskus rippikoulussa ollut aika herkässä tilassa suhteessa Jeesukseen, mutta se oli jäänyt ja olin mä varmaan ristinyt kädet siinä pahoina hetkinä ja aikoina, kun mä yritin päästä siitä viinasta eroon. Mutta mä luulen, että kyllä monet esirukoukset on kantanut ja Jumala on kuullut ja se oli niin valtava tapahtuma mun elämässä. Siitä alkoi mun uusi elämä. Mä luulin, että mulla on kaikki elämä mennyt. Mulla oli tullut avioero ja työpaikka oli mennyt ja asuntokin oli mennyt yhden kerran jo. Ja mä ajattelin, ei ole elämää. Mutta siitä alkoi mun uusi elämä. Ja tapasin samana kesänä tulevan vaimoni ja mullakin on 8 lastenlasta ja 3 omaa tytärtä ja onhan tää huikeeta. Elämä on muuttunut ja mä saan olla uskossa ja haluan olla kertomassa siitä pelastuksesta ja siitä rakkaudesta, mikä Jeesuksella on sinuakin kohtaan. Mä rukoilen sunkin puolesta, kun tätä katot ja haluat vapautua jostain asiasta, niin Jumala on voimallinen. Se ei aina tapahdu silloin, kun me just sitä pyydetään, mutta mä uskon, että se tapahtuu sunkin elämässä niin kuin mun elämässä silloin, kun sen aika on.